Tervetuloa kaikki Seiskan katselijat ja muutkin kestotilaajat. Me ollaan tässä erään kestotilaajan kanssa liikenteessä, nimittäin Jeti. Moro, mitä ukko? Morjes, ei mitään, hyvää meininkiä. Hyvä meininki. Ja sä oot ostanut kesällä uuden menopeli itsellesi ja sanotaan näin, että hyvältä näyttää. Kerro vähän, että millä me ollaan tässä liikenteessä. Me ollaan nyt liikenteessä tosiaan Porsche Panamera 4 eli Fyra S:llä. Joo. Ja se ehkä mikä tässä on niin kuin se erikoisin juttu Panameroa tietysti liikenteessä on, mutta tää ei ole sähkövatkaan, vaan tää on diesel. Ihan rehellinen diesel. Tää on yksi, jollei maailman nopein, niin maailman nopeimpien joukossa olevia diesel-autoja. Just näin. Vääntö on järjetön, sanotaan näin. Ja nyt kun meillä on nämä huikeat 16 kilometriä tunnissa mittarissa, niin kerro, että kuinka kuvaa tällä ehkä pääsee? Jolla mä nyt ihan väärin muistan, joku hoksnokka, voi googlettaa ja katsoa se, mutta muistaakseni tämän huippunopeus oli 316 tai 319, jotain tällaista. Eli sulla menee kuinka monta kymmentä minuuttia Helsingissä Turkuun? No se on, jos se pitää sanota, että 310 kilometriä tunnissa, niin se on sitten semmoinen 26 minuutin räiskäytys. Mistä päästäänkin siihen, että ilmeisesti Jetillä on ollut hieman niin sanottuja tolppaongelmia. Kerrotko vähän tästä? Niin, joo, tolpat on tosiaan mun ongelma. Mä ajan niin paljon vuodessa, että nuo tolpat aina silloin tällöin räpsäyttää ja röksäyttää. Ja se tarkoittaa sitä, että lain mukaan saa olla vuodessa 3 ja kahdessa vuodessa 4 tolppaa ja sen jälkeen kortti on sitten X viikkoa pois. Ja mulla on nyt niin sanotusti tinki täys, eli yksi vielä ja adieu, arrivederci. Viime joulukuussa mulla viimeksi kortti oli pois. Joo. Onko syynä se, että sä et varaa tarpeeksi aikaa näille siirtymisille vai se, että meillä olisi vähän parannettavaa näissä nopeusrajoituksissa? Mikä on sun mielipide? No mun mielipide, jos ihan rehellistä mielipidettä kysytään, niin on se, että jatkuvasti tuo tienpää muutetaan 60, 80, 160, tehdään niin kuin tahallaan tämmöisiä niin kuin ansoja. Mä ymmärrän, että valvotaan nopeuksia. Se on ihan selvä asia, näin kuuluukin olla, mutta se tuntuu, että se on semmoista tahallista niin kuin, voisiko jopa sanoa, että kiusantekoa. Okay. Ja toinen juttu, niin kyllä mä sanon, että tänä päivänä meillä on 60-luvulta saakka ollut nämä nopeusrajoitukset ja systeemit, mitkä on tällä hetkellä voimassa. Ja mä väitän, että meidän autotiet ja kalusto on pikkusen siitä parantunut, niin ehkä me voitais katsoa noin hyväkuntoisilla moottoriteilla ainakin vähän uudestaan sitä nopeusrajoitussysteemiä. Kalusto on tosiaan parantunut, eikä mekään ole ihan perus Anglialla enää tässä liikenteessä, niin kerron nyt vähän niin kuin, että päälle parin sadan tontun auto, Seiskan tietoja mukaan, niin mitä kaikkea tästä oikein löytyy herkkua? No mun täytyy sanoa, että tästä löytyy ihan kaikki. Tässä ei mun käsittääkseni puutu mitään. Se, että mikä pieni poikkeus muihin Porschen, sanotaan nyt vaikka tähän Panamera-malli on se, että niissä on tämmösiä kovaa ääntä päästäviä sporttipakoputkistoja. Ja tähän malliin semmoista ei saa, eli tää on tosi äänetön verrattuna niin kuin Porscheihin yleensä. Mutta muuten niin täällä on navigoinnit, puhelimet, alustasäädöt, jousitukset, siis ihan kaikki. Mä en ole ainakaan löytänyt vielä yhtä ainuttakaan puutetta tästä. Joo. Kaikki mittaristot on ihan täysin digitaalisia. Ja Kaikki. Burmeisterin soittimet ja voin sanoa, että semmonen löylylyönti. Mullakin on ollut kaikennäköisiä autoja, kaikennäköisiä stereoita. Tällä lähtee kyllä sit ukko tai akka kuin ukko, niin se lähtee välittömästi takaisin Turkuun, kun mä lyön sen otan nyt 75% tuohon vauhun ääntä. Mitä Jeti kuuntelee ajassa? Mä olen tiedäks kaikki ruokainen. Mulla on tietysti Spotify-soittolista, mä olen sinne ladannut kaikenlaista. Mulla menee kyllä oikeastaan mikä tahansa musiikki. Mä luin jostain semmoisen tutkimuksen, että kun ihminen täyttää 40, mitä mä oon valitettavasti jo mennyt tekemään, niin ihmisen musiikkimaku ei kuulema enää muutu. Eli sä et pystyisi enää tykkäämään uusista biisistä, vaan sulla olisi aina pakko olla se vanha rallatus. Niin mä myönnän kyllä, että semmoinen ysäri hitit, niin kyllä ne mun lähtee edelleen niin monta kertaa, kun ne onkin kuultu. Eli eikö tämmöiseen saksalaiseen sovi Scoot Hair? Scooter on erittäin hyvä. How much is the fish? Juuri näin. Toi sun näyttö tässä autossa on ehkä isompi kuin monella löytyy kotitalouksista televisiosta tuumia, niin onko tuohon mahdollista saada jotain tyyliin Netflixiä pyörimään tai vastaavaa? No, tää perustuu nyt sit vaan kuulopuheisiin, mutta mä oon kuullut, että on olemassa tämmönen joku kiertojärjestelmä, millä pystyisi. Suomen lakihan kieltää täysin kaikki television katsomista luo, ja kiitos, että tää katsotaan saksalaisia TV-tuotantoja, niin se olisi mahdollisuus kiertää, mutta nyt tässä versiossa niin me ei kyllä valitettavasti Netflixiä pystytä sun kanssa katsomaan. Joo, ei tää varmaan aika menee mukavasti ihan muutenkin. No niinhän se menee, kun tässä nauttii tästä kyydistä. Ootko sä nyt sitten
pojille uskaltanut antaa tätä lainaa, jos kerran Ferrariikin olet joskus antanut lainaa? Niin... Kyllä mä olen, ja meillä on näköjään mennyt vähän sellaiseksi, että jos avaimet sattuu pöydällä olemaan, niin siitä sitten vaan. Joo, joo. Me ollaan me ylitetty ilmeisesti semmoinen kynnys, että ei enää kysytäkään. Onko tota noin... Miten tunnettu menopeli tää on Turun liikenteessä? Siellä aika moni meidänkin lukion välillä ehkä saattanut kääkpalastalle huomata, että se on koulukadon ABC ollut punainen Ferrari parkissa, niin nyt on sitten musta Porsche. Nyt on sitten musta Porsche. No, tää on niinku sanottu, että ei Panamera nyt niin kauhean harvinainen auto. Että kyllä niitä jonkun verran on. Joo. Ja mä luulen, että ei muuta kuin semmoista tosi autohifistelijät ja fanit, niin ne ehkä pystyy tunnistamaan. Totta kai rekisterikilven mukaan, mutta noin niin mallilta. Tämä on ihan sama niin kuin muutkin, mutta tosi autotieteilijät, että se kyllä näkee. Jos ajatellaan sun autoiluhistoriaa, että sä oot nyt sen 40 ja sä oot saanut kortin heti 18-vuotiaana. Kyllä. Onko ollut ikinä mitään haavereita, ikimuistoisimpia turmia liikenteessä? Mulla tai... ei luojan kiitos oo. Muutaman kerran on kolaroitu, joka ei ole yksikään ollut meikäläisen vika. Nää ylinopeussakot tietysti tämmöset, kun kortti on lähtenyt, ne on ehkä ollut sellaisia. No yksi täytyy sanoa, että koskahan mä mahdoin nyt saada sit kortin, koska mä täytin 18, voi kauhean niin vanha, että mä edes muistakaan, mutta olkoon vuosi mikä tahansa, mutta mä olin juuri kortin saanut ja mun ensimmäinen auto oli Skoda 120L. Okay. Legendaarinen paskakasa, jos sais tämmöstä termiä käyttää. Siitä karmeempaa autoa ja kippoa ei varmaan maa päällensä kanna ja otetaan mukaan ladat ja kaikki muut. Ja mulla oli sellainen sitten ja mä kiihdytin sen huippunopeuteen 83 kilometriä tunnissa Kaarinan suoralla. Terveisiä vaan ne kaikki, ketkä Kaarinassa asuu, niin tiedätte varmasti mikä suora se on. Ja kiihdytin sen huippunopeuteen ja pieni palo, savuhaju, sit vähän reilupi savuhaju, nopea katse peiliin, ei näe mitään, koska peili oli pudonnut. Katoin näin, niin ilmi liekessä koko auto. Siinähän on moottori takana siinä versiossa ja sieltä se lähti aina sitten tämän keskikonsolin saakka. Ja jossain kohtaa mä olin liimannut Lahden erikoisen tarran kaljamainoksen siihen ja jostain kohtaa mun oli vaan hylättävä se. Mikä on muuten isoin sakko, minkä oot saanut? Pystyykö mainitsemaan näin? Meidän no kesken. Kyllä mä pystyn, kyllä mä töräytin reilu 15 tonniin sakko, mutta se oli kylläkin veneellä. Auto mä oon saanut jotain, olisiko se ollut 6 tonnia, kun räpsähteli kerran. Joo. Mut noi mun tolpat, niin sehän menee niin, että sä saat pikkasen lievennyksiä, jos ne on tolpat eikä ole mennyt päiväsakoille, eli sä et ole ajanut niinku tutkaan tai muuhun, niin mulla on sit ollut niitten kanssa siinä mielessä hyvää tuuria, että niitä ei ole tapahtunut. Kerron nyt vielä loppuun, että miten pitkään sä tällä oikein kurvailet? Mä luulen, että mä kurvaan tällä tonne maalis-huhti-toukokuuhun ensi vuonna. Sitten on aika katsoa itselleen taas joku kesäpeli ja luulisin, että sinne saakka mennään. Mikä tää kesäpeli voisi olla? Niin, no jokainenhan tietää, että Ferrari Californiat on tullut uusi painos taas. Että kyllähän se kutkuttelisi. Toivotaan sulla tältä erää turvallisia Netflix-kilometrejä. Kiitos kovasti.